Toikka, Eurochallenge ensimmäinen vieraspeli on huomenna täällä Tanskassa ja vastassa on Bakken Bears, suomalainen valmentaja ja molemmilla voitto takana ekasta matsista. No joo, kiva tilanne tietysti ja on upea juttu, että pääsee pelaamaan eurooppalaista kilpailua, jossa on suomalainen valmentaja vastassa, että se on harvinainen tilanne ja Ville joukkue teki erinomaisen duunin Tanskassa ja voitti avauspelin niin kuin mekin myöskin sitten kotona ranskalaisia vastaan, että molemmilla hyvä tilanne ja voitot alla, että siinä mielessä odotan vapautunutta ja hyvää korismatsia. Ja miten se ranskalaisia vastaan peli Joensuussa, miten sä sen näit, voitto tietysti hieno asia, mutta miten se peliesitys? No me pelattiin kyllä äärimmäisen hyvin, varsinkin ensimmäisellä puoliajalla ja muutenkin niin puolustuspäästö toteutettiin omia juttuja oikein hyvin, että niin kuin olen jossain todennut aikaisemmin, että meidän puolustaminen on välillä jo sillä tasolla, että sillä voi voittaa, vaikkei hyökkäyskään kulje ja meillä on paljon aseita hyökkäyksistä, että kyllä mä luulen, että jos me huomenkin pystytään puolustamaan hyvin, niin me päästään pelaamaan voitosta. Ja kuinka paljon olet skautannut huomista vastustajaa, minkälainen joukkue sitä kävelee kentällä illalla vastaan? No kyllä meillä tietysti niin kuin minä ja Jaakkolan Petri apuvalmentajana niin tehdään kovasti töitä ja meillä on ollut Bakkenista tai on 5-6 peliä käytössä, että kyllä heistä on nähty paljon pelejä ja he pelaa kyllä vähän eri tavalla kuin muut tämän lohkon joukko, että he pelaa erittäin aktiivisesti ja aggressiivisesti koko kenttää sekä miestä että paikkaa ja tuplailee ja on ikävä vastustaja, jos heidän antaa olla ikävä vastustaja ja jos ei siihen ole varautunut, niin tulee tosi ikävä ilta, mutta mä luulen, että mä oon nyt kovasti yritetty sekä treenata että myöskin sitten katsella videolta, että mitä pitää tehdä, että Bakkenin pressit saadaan purettu. Mike, evening training here in Denmark over, tomorrow the Bakken Bears. What sort of opposition do you think tomorrow's team will be over here? Oh, they're a tough team. I believe they're undefeated. They play really hard, pressure hard. It's going to be a tough game. It's going to be a battle, that's for sure. So the one thing we can't do is let them outwork us. That's what we can't let happen to tomorrow. But it's going to be a great game. And of course, some people said that your win over the French team was a bit of a surprise. That was home court. Tomorrow, away court. It doesn't matter who you play. Away game is an away game. Exactly. We beat a tough team from France, but we were home. You know, on the road, you know, it's a whole different animal. It's just a tough game. So we'll see. Love the energy that we're expecting. Since they've been doing so well, we expect great energy here, and I'm excited. Of course, travels from Joensuu, even the Finnish league, are usually quite long, but this was probably a bit longer. How do you take yourself these travels, flights, and buses, and so forth? Well, it wasn't too bad. You know, we stayed in a hotel last night in Helsinki, and then caught two short flights this morning. I had to exit row on one of them. The other one was tough for me. My knees was up against the seat, but as long as we got to get a chance in the gym today to run around a little bit and loosen back up, I'm fine. And yourself, what do you think you bring into tomorrow's game? I'm just going to give all I have, you know, whatever I could do to help my team rebound, defend, score, whatever my card is. Tomorrow is what I'm going to try to do. Iltatreenit vedetty Tanskassa tänään, huomenna vastassa Bakken Bears. Molemmilta joukkoilta voitto olla ekassa matchissa. Mimmonen matchi on huomenna tulossa? Varmasti vauhdikas, että Bakkeni pelaa todella aggressiivisesti ja vauhdikasta koripalloa. Että Ville on saanut siellä hyvin hommat toimimaan, että tulee hyvä peli. Ja tosiaan saitte ranskalaisista kotikentällä voiton. Huomioitavasti vieraspeli, ne on vähän erilaisia aina pelata kuin kotona kotiyleisön edessä. No ne on. Et varsinkin se korostuu vielä näissä europeleissä. En tiedä, onko se matkustaminen vai se ulkomaan, en tiedä mikä siinä on, mutta se tuntuu olevan voittaminen vaikeata vieraissa. Mutta koitetaan huomenna ottaa se vaikea vierasvoitto. Ja mihin sä näet, että huominen ottelu ratkeaa täällä Tanskassa? No kyllä meidän pitää olla rohkeita ja ottaa taka-askelia heidän aggressiivista pelityyliä vastaan, että sekä puolustusta hyökkäyksiä ja olla huolellisia. Että se on vieraskentällä aina tärkeää, että ei saa hukata ylimääräisiä palloja. Näin, kiitoksia. Tsemppiä huomiseen. Kiitoksia.